Mitä vittu se on tapahtunut? Onks tää keskiviikko? Ei ole. Onpa. Ei kun onpa. On kello 10. Joo joo. Kello on 10 ja vittu mä oon kuolemassa. Hei, Iivari sponsasi mulle vähän juomaa. Joo. Kiitos hänelle. Kiitos. Sponssi, siis maksatte takas huomenna. Mä maksan takas tulla huomenna. Tänään se sponssaamista, mutta mä oon vuoden Iivari, Viron valot! Viro! Se on Viro! Jumalauta! Ai saatana! Hei, toi on Viro! Me ollaan satamassa. Lähdetäänkö me jo Viro yöhön? Emme päästä takaisin. Eikö? Ei. Lähdetäänkö tän aikaisesti ja nunkutaan kadulla? Ei. Me tehdään sitä...